Osakunnat ovat poikkitieteellisiä, historiallisia ja perinteitä kunnioittavia opiskelijajärjestöjä, joista vanhimmat ovat jopa yli 300 vuotta vanhoja. Alla 15 nationer vid Helsingfors universitet är indelade enligt region, både de finsk- och de svenskspråkiga nationerna. Se oli unta. Saataisiin Suomesta Pokemon-kunta. Löytyy Keski-Suomesta. Kaikki haika perään jonkun pelimestaruuden. Tarkoitusta haeskelin, kunnes löysin uuden. Sit otan haltuun. Taavastian tilat ei osakunnat kato mitkä niin kuin nettiantilat. Otan kautta fiilis, ohjelma on tiivis. Jengi kiertää maakunti ja maita kiertää kiivis. Tennissalissa kun pistän silmät kiinni, pyörittelen mielessä väriä vastauksia. Nukahdan nään unta, jossa tanssin uuden portaikossa. Unohda, en katso silmiin mun avekki. Noniin, unelmiin. Saanko koskaan niitäkin? Osakunta unelmiin. Niitä saankokin? Kun ahdistaa, duunit viikkoon tahdistaa. Jo hei vaan kirjat nyt luuleni, vaan kirjat nyypuuleni. Kato ettei tervis mene karille. Moikka Ilon talos, teekkarille. On Uppsala Jooranta Puli. Tartossa, Grand Bambulit, Itäinen kadu. Kannatti kokeilla, hauskaa on niinku laulun lokeilla. Paistaa sataa lunta, on kavereit 100 kuntaa. Unelmiin, niistä saat säkin. Me tahtoo uusi jäseni. Tyttöjä ja poikia, osakunta unelmiin. Ota niistäkin, saisko olla flyeri? Tuo kans kaveri, osakunta unelmiin. Niissä roikunkin, jengi puhutaan starttiin.